Yo, what up, mitä kaikille kuuluu? Tervetuloa uuden videon pariin. Täällä on tubettajia, 2 kappalet. Meillä on täällä 3 räppäriä. Paljon teillä on striimejä? Teillä on miljoonia striimejä, eikö se? Vitusti. Täällä on Mohous. Kertokaa vähän teiltä, ketä te ootte, mistä tuutte. Mä annan teille estraadi. Jee, me tultiin Jyväskylästä, Viemäreistä. Me ollaan Superduve, Mikki, Monaco. Sopotsi, empi poikabändi. Haasteen nimi on tosiaan Rap or Crap. Crap. Eli ideana on se, että meillä on Markus, näyttäydy sieltä vähän. Se! Make antaa sieltä räppilaineja, jotka on joko kirjoitettuja tai sit ne on oikeesta rap-biisistä. Ja nää kaikki on suomalaisia, ei aleta mitään kääntää englannista suomeksi, se menee liian vaikeeksi. Toivottavasti kaikki tajus idean, eli niinku räppii vai paskaa. Ja jos et tajunnut, niin kelaa tää video alkuun. Niin ja siis, me ollaan yksi tiimi ja nää on yksi tiimi. Eli tää on niinku battle, Make antaa sieltä ensimmäisen riimin, niin katsotaan, yes. Onko se räppii vai shittii. Let's go. Tiputa se lattiaan ja laita ne taputtaa. Näytä mami, kun pakarat yhteen hakkaa. Aina, jos sä oot oikeessa, sä saat yhden pisteen. Hei, muista jättää peukku, niin sä saat ilmaisen crappin. Sä saat räppäri. Sä saat valita yhden näistä räppäri. Jokainen, joka tykkää tästä videosta, on oman räppäri. Joo, tässä näin. Aika muista paska. Mä sanon crappi. Ok, mä sanon, että se on räppi. Se on paska. Okei, eli se oli crappi. Me johdetaan 1-0. Me voidaan lopettaa tähän. Hei, meitä tähän vielä semmoinen selvennys, että me ei hirveästi kuulla suomi-räppiä, että me ollaan tässä Untuvikkaan kanssa messissä. Biisi tää soi kohta päässä ihmisten. Ainakin niin tohtia mä epäilen. Toi on crappi. Crappi. Bush. Bush. No? Tää on räppi. Mikä biisi? Raptori. Oh shit! Ei mitään, hei. Me johdetaan 2-0. Mitä syvempi pruna, sitä pienempi kerroin. Upeit kelloi. Upeit belloi, mahtavia kelloi. Kyllä tää kuulostaa räppiä. Me vastataan räppiä. Kyllä tää on räppiä ehdottomasti. Tää on räppi. Se oli räppi. No niin, mikä biisi? Uniikki. Uniikki, okei. Okay. Yeah. 3-1. Olinenen hukassa, elämä ku painajainen. Nyt ohjaa näitä lampaita, ku oisin paimen. Rap. A crap. Kyllä mä sanon crap. Kyllä se on ihan crappi. Crap. Ha? Hei, come on man. Te ootte kattunut nää vastaukset? Ei, mutta ei kerttinen tänään. Mä lähdin suoraan himasta. Me ei todellakaan ole katsottu. Juu. Taka ei yletä eikä päällä pysy. Litistyy sen mimmin alle, jos joku kysyy. Kyllä mä menisin varmaan crapille. Mä saan niin paljon dissibiisiä tän jälkeen, kun me haukutaan tietysti. Kaikki tulee, ota niin. Sitä. Ota. Olla erilaisia, let's go. Controversial. Crap. Eli teillä on crappi. Crap. Se oli crappi. Eikö se ole 4-2? 4-2. Räppärit ottaa kiinni. Mä saavun ekana. Kassit tulee peräs kahdelle rekalla ja ego on jo lentokentällä venaamassa. Tää on räppi. Se on räppi. Ai. Skandaali. Kalju kiiltää ja mun tulevaisuus myös. Nykyään käyn työs, enkä kulje enää yös. Okei. Tota. Onko se räppi? Se on räppi. Se on crappi. Taipumaton tyyli, hillitty habitus. Pysyn streitis linjas, kun kauluspaidan napitus. Räppi. Oiskohan tää räppi? Okei, se tuli novalt tälleen näin heti, niin. Me sanotaan räppi. Mulla ei ole mitään hajua, mutta se on räppi. Se on räppi! Onks tää Adin? Ei, tää on petos. Mäkin olisin kyllä kellaan. Petos. Okei. Tuun ovista läpi, kun nälkänen norsu lauma on niin bulkki, ettei mulla oo ees kaulaa. Mulla mentulalta, jos tippuis biisi, niin tiiät sä, uff! Mä sanon rap. Se oli crappi. Jee! En oo oppinut virheistä, ja jos näet mun naaman virneessä, se johtuu siitä, että en oo pyyhkinyt persettä. Tää on crappi. Tää on crappi, mä veikkaan. Onks tää crappi? Toi oli kyllä niin hyvä riimi, että on pakko olla crappi. Veikka crappi. Mä tiedän. Crappi. Heiii! 8-5. Sä kirjoit toitintaan. Tuli näin, koitin, palasin parempana ja voitin. Crappi. Mä veikkaan crappi. Vinni. Se on räppi. Kube! Lomat loppuu, kun herätyskellot pirisee ja taas vuosi alkaa alusta, työmatka pitenee.
Vahvaa crappia. Bullshit! Rappi! Mikä biisi? Ei no Antiväkki. No niin mä en ollut. Himas selällään lepään, en pelkää ketään, paitsi mörköä, joka mun sängyn alla lepää. Crap. Bullshit! Se on bullshit. Yeah! Yeah! Okay. Tiedätkö, tekee ei mieti, välillä ei tarvi miettiä liikaa, välillä vaan let's go with the intuitive. Se on 10-7, me periaatteessa niinku voitettiin tää, mut otetaan loppuun nää. Niin onneks vaan periaatteessa. Yes, periaatteessa. Sääntöjä vaan muokkaa. Vain periaatteessa. No tää ois viimeinen. Okei, okay, tehän silleen, te voitatte jos te arvaatte oikein, mut jos te ette arvaa oikein, te häviitte. Joo. Sääntömuutos. Joo. Joo. Otetaanko tää niinku rangaistus tai palkin? Otetaan sellanen, se ketä hävii hyppää ikkunasta. Okay. Se on. Eikö sulla ollut joku hieno Audi tossa pihassa? Joo, joo, se on. Venä lataa vaan. All right. Are you ready? Takas siihen, kun ei tajunnut miten nopea aika kuluu. Apua kysy, jos päässä ei pystys pysy. Tää on viime pitkä. Tää on voittokysymys. Jätkät. Me ollaan täysin varmoja meidän seuraavasta vastauksesta. Elämä soimaa Mootsille. Mootsi tietää kaikki räppilainet. Äiti, onks tää kräppi vai räppi? Mä ajattelin sanoa, että toi heitä, että kräppi. Mä luottaisin Mikin okay. Äiti. Okei, okay. Onks toi vastaus? Räppi. Ota sitä! Ota sitä! Biisi oli avaimen. Voittajat. Oikeesti. Viedään backiin. Aika paha. Sorry, Assa, man. Biisi, nyt täytyy kyllä ihan shame on me. Hei, kiitti kaikille, jotka oli messis. Ottakaa äijien sinkku spottarista haltuun. Mikä se oli? Se on tietysti, tekee ei mieti. Tekee ei mieti. Äijä on taskannut se polveen. Linkki siihen spottarin biisiin tulee tohon alle, joten käy klikkaa. Muista jättää peukut ja ota näitä äijien somet haltuun. Mä laitan painiin nyt tästä. Tekee ei mieti.